mun tärkeimmät työkalut, kognitiiviset kyvyt katosi pikkuhiljaa. Mä en pystynyt tekemään päätöksiä. Mä en yhtäkkiä muistanut, mihin mä oon ajamassa kesken työpäivän. Mun piti mennä tienpientareelle katsomaan kalenterista, että mihin mä oon menossa. Mä olin joutunut niin sanottuun selviytymistilaan. Tänään kysymme, mitä yrittäjyys vaatii ihmiseltä ja mitä se voi parhaimmillaan antaa ja mitä tapahtuu, kun liekki palaa liian kovaa. Yleinen harhaluulo on se, että ihmiset uupuu työn määrästä. Ihmiset uupuu työn epämäärästä. Huonosta johtamisesta, rooliristiriidoista, palautteen puutteesta, arvostuksen puutteesta, hallinnan tunteen puutteesta. Meillä on vieras, joka on matkustanut yli 200 maahan, luonut sukupolvikokemuksen Mad Venturesin kautta ja kirjoittanut 11 kirjaa. 20 yrittäjävuoden jälkeen hän koki jotain, mistä harvat uskaltavat puhua ääneen. Mä olin rakentanut itse asiassa koko identiteettini työn varaan. Ja ilman työtä mä en yhtäkkiä ollut mitään. Musta tuntuu, että mä oon täysin arvoton, merkityksetön, riittämätön. Ja mä en enää löytänyt sitä niin kuin tunnaa ilman sitä työtä. Hänen uusin kirjansa Liekki on tarina intohimosta uupumukseen ja paluusta. Tunna Milonov, tervetuloa. Suomi velkaantuu, nuoret voivat huonosti, tekoäly etenee. Sota jyllää Euroopassa ja sen laitamilla. Tulevaisuus pelottaa. Mutta mitä jos yksikään ongelma ei ole liian suuri, jos uskallamme lähestyä sitä oikealla tavalla? Radikaalit ratkaisut, podcast, joka ravistelee, mutta luo myös toivoa. Minä olen Inka Mero. Ja minä Tero Jämpärä. Lähdimme yhdessä tekoälyn kanssa tutkimusretkelle. Tavoitteenamme ratkoa Suomen isoimmat ongelmat. Syntyi radikaalit ratkaisut, 7 rohkeaa tekoa Suomelle. Nyt eletään historiallisia aikoja. Suomi on maailmanmestari. Suomi on todellakin maailmanmestari, eikä sitten ole pitkä aika. Ja ihan just sitä juhlitaan tuolla Stadikalla. Mä olin tietenkin eilen torilla. Ja sieltä oikeasti tällä hetkellä eletään niinku historiallisesti erityislaatuista tilaa. Mä sanoin, että me ollaan kollektiivisesti jossain semmoisessa maagisessa tilassa ja oli eilen mieletöntä nähdä, kun vihamiehet halasi toisiaan, tuntemattomat ihmiset halasi toisiaan. Kaista leveni, turvan tila leveni ja se on todella harvinaista. Silloin vuonna 1995, kun Suomi voitti ensimmäisen lätkän MM-kullan, niin Suomihan nousi talouslamasta myös sen asian vuoksi. Ja mä uskon, että näillä asioilla on aikamoinen merkitys. Tuo on ihan huikeeta, että miettii siitä, että silloin lähti Nokian nousu, lähti niin kaikki hyvät jutut, joita me sitten niin kuin saavutettiin, niin tämän merkitys voi olla, että onko tämä vuosi, jolloin alkaa valo pilkottaa ja nyt tuli se pamaus, joka vie meidät niin kuin todella nousu-uralle. Ajatelkaa, miten tärkeäseen kohtaan tämä tuli. Siis jos ajatellaan sitä, että meillä on nyt tämä ikkuna tässä, tämä AI-ikkuna ja sitten tulee sen jälkeen aika moni muukin asia, joka myllertää koko työelämän täysin uusiksi. Ja tarvitaan ehdottomasti ajattelun muutos ja jotenkin silloin, kun ihmisten hermostot keskustelevat keskenään, eivätkä riitele, johon menee se suurin osa energiasta, niin silloin avautuu jonkinlainen uudenlainen ikkuna, jolloin on mahdollista ajatella uudestaan ja uudella tavalla. Me puhuttiin Perttu Pölösen kanssa täällä podcastissa toivosta. Ja mä jäin just itse miettimään sitä, että kun mä olin nuori, niin Berliinin muuri kaatui, internet keksittiin ja vaikka oli lama, niin sitten Suomi voitti maailmanmestaruuden. Niin ehkä tästä voisi tulla samantyyppinen juttu meidän nuorille. Mä oon siitä oikeasti aika varma ja kun mä fiilistelin eilen tätä siellä torilla, niin se varmistui vaan koko ajan. Ja siinä se oli tosi jännittävä matsi ja siinä ihan loppumetreillä niin ajattelin, että please, voiko tämä tapahtuisi nyt, koska me suomalaiset tarvitaan tätä nyt tosi paljon enemmän kuin sveitsiläiset. No hei, tunna lätkän selkeästi tai tämmöiset maagiset luottamustilan hetket ja itsensä ylittäminen on selkeästi niin kuin sun
sisäinen intohimo. Mitä muita intohimon kohteita sulla on? Intohimo on itse asiassa semmoinen asia, jota mä oon käsitellyt viime aikoina aika paljon. Mä nyt taustotan vähän tätä, koska se on tärkeää. Mä huomasin sen jälkeen, kun mä olin palannut loppuun, että itse asiassa mä olin käyttänyt tosi paljon mun työn tekemisestä sanaa kunnianhimo. Että mun projektit oli tosiaan kunnianhimoisia. Ja sitten kun mä rupesin jäsentelemään tätä uupumusta kirjan muotoon, niin mä rupesin tarkastelemaan sitä kunnianhimotermiä ja rupesin ajattelemaan, että onko mä koskaan tehnyt mun työtäni himosta kunniaan. Himosta maineeseen, statukseen, rahaan ja niin edelleen. Ei, en mä kokenut tehneeni. Sen sijaan mä koin tehneeni työtä himosta intoon, eli intohimosta. Niin sit tunteesta. Ja sitten sen jälkeen mä huomasin, että mun koko työelämä itse asiassa mahtui näiden kahden termin alle. Ja mä oon tutkinut niitä viime aikoina aika paljon. Okei, eli siis himo ja into. No niin että se niin kuin intohimo asuu tässä hetkessä ja jotain haluaa syntyä maailmaan. Eikö se nyt ole oikeastaan niin kuin minkä tahansa yrityksenkin ensimmäinen askel? Ei yleensä se, että ajatellaan loogisilla aivoilla, että kenelle tämä kelpaisi ja mitä tämä tuottaisi ja muuta, vaan jotain haluaa syntyä maailmaan, jokin ratkaisu. Ja se syntyy sieltä intohimon kautta. Ja sitten kunnianhimo astuu tietenkin mukaan siinä vaiheessa, kun se pitää saattaa maailmalle. Tietyllä tavalla intohimo ja kunnianhimo on kolikon kaksi kääntöpuolta, mutta usein sitä intohimoa ei uskalleta ehkä vaalia tarpeeksi pitkään. Mutta okei, lätkä ja mitä muita? No työ. Hyvä, Työ on joo. ollut sellainen työ, joka nousee nimenomaan sieltä intohimosta. Sanotaan nyt vaikka, että kun jäsentelin tota kirjaa, niin ymmärsin, että jokainen mun projekti, joka oli kantanut, oli lähtenyt sieltä intohimosta. Eli esimerkiksi vaikka se, että me haluttiin näyttää suomalaisille, että on toisenlaisia tapoja elää. Syntyi Madventures. Me oltiin reissareita, intohimoisia reissareita. Sitten syntyi Docventures. Me haluttiin näyttää, että kuplien, oman kuplan takana on jotain muuta ja välillä loogisiakin selityksiä. Siitäkin syntyi aika iso ilmiö. Ja ne oli sellaisia asioita, jotka halus vaan ikään kuin syntyä ja mun mielestä siinä se kaista on ihan mielettömän leveä, niin kuin loputtoman leveä, kun se synnyttää itse itseään oikeastaan niin kuin elämä. Että kyllä se työ sinänsä on sellainen. Ja nyt mä tutkin intohimoisesti työelämää. En olisi kyllä koskaan Madventures-aikoina uskonut, että mä oon yhtäkkiä työelämän rakenteiden tutkimuksessa yhtä syvällä kuin jossain Papuan viidakossa. Tämä on ihan mieletön tarina, mutta siinähän on niinku sama punainen lanka, että on into tutkia myöskin jotain, perehtyä asiaan ja sitten tuoda se muiden näkyville ja kuuluville. Ja työelämähän kaipaa muutosta tällä hetkellä, koska meitä haastaa niin moni, on sekä erilaiset mistä kirjassakin puhutaan, algoritmit, meillä on tekoäly, kaikki, niin työelämä on valtavassa muutoksessa. Mutta mä itse mietin sitä, että intohimon syntyä, että jos ajatellaan näin, että ihminen on välinpitämätön, niin semmoinen, että hän on ajautunut moodiin, että ei välitä, niin silloin sulla ei synny sitä intohimoa ja kumminkin viime kädessä kaikki hyvät jutut lähtee siitä, niin kuin sä sanoit, että syntyy intohimo. Onko se ollut aina intohimoinen vai voiko sitä jotenkin viljellä tai synnyttää tai itseään niin kuin sytyttää niin kuin uudelleen, että se intohimo todella vie sua eteenpäin? Mun mielestä ihan ehdottomasti voi synnyttää ja se on konkreettista herkistymistä, vähän samalla tavalla kuin intuitiolle herkistyminen. Mun mielestä Asta Raamin tutkimukset on ihan superkiinnostavia intuitiosta ja sitähän on siis ihan tieteellisesti tutkittu ja mun mielestä se hieno vertaus intuitiosta on se, että jos sitä vertaa loogiseen päättelykykyyn, niin intuition kaistaleveys on about 300 000 kertaa leveämpi. Ja meidän aivot on intuitiiviset ihan luonnostaan.
Mutta sitten taas looginen päättelykyky, jos ajatellaan koko luokassa, niin se on suunnilleen 40 bitin prosessointia, kun taas intuitio prosessoi 11 miljoonaa bittiä sekunnissa. Ja intuitiotutkimusten mukaanhan niin kyse ei ole siitä, että olisi jompaa kumpaa, että vain pystyisi mennä intuitiolla. Se tarvii sen systeemi kakkosen, eli se loogisen päättelykyvyn sinne mukaan, mutta intuitiolle voi herkistyä ja sitä voi oppia kuuntelemaan ja samalla tavalla intohimolle voi herkistyä. Ja yksi asia, joka on tosi tärkeää, on pysähtyminen, joka kuulostaa siis niin kuin jos ajatellaan vaikka talouskasvua. Sehän kuulostaa niin kuin ihan hirveältä asialta. Pysähtyminen. Heti tulee punaiset valot syttyy päälle. Ei varmaan pysähdytä. Se kuulostaa vähän niin kuin degrowthilta ja ehkä tämän tyyppiseltä, mutta jos me uskallettaisiin niin kuin pysähtyä, hengittää hetki silloin, kun tekisi mieli juosta, niin se kaista levenee. Ja silloin sitä energiaa tulee siitä samasta lähteestä kuin mistä intuitio ammentaa. Niin, ehkä se pysähdys on sitä, että uskalletaan pysähtyä ja katsoa ympärille vähän kauemmaksikin välillä, että mitä tapahtuu ja sitten ruveta miettimään, että no mihin suuntaan me ollaan oikeasti menossa, koska jos juostaan koko ajan eteenpäin, niin se 2% tai 2 asteen väärän suunnan ero kasvaa pitkällä aikavälillä tosi isoksi. Sitten voi olla, että pitääkin taas ylittää hirveän isoja vuoria päästäkseen oikeaan maaliin. Että ehkä mä jotenkin pidän tuosta pysähtymisen analogiasta ihan talouskasvunkin kontekstissa. Joo, näin on. Ja mulla tuli vaan mieleen tuosta intuitiosta, että kun nyt keskustellaan paljon tästä, että mitä jää ihmiselle tekoälyn aikakaudella, kun tekoäly, looginen päättely, kun sulla on yhä enemmän kyvykkyyksiä sillä puolella tulee koneista, mutta intuitio on se ihmisen voimavara, josta ammentaa uusia ideoita, niin itse asiassa, että siinä on hyvä analogia tähän aikaan myöskin, että mitä tämä tarkoittaa luovuudelle ja luoville ihmisille ja ihmisille ylipäätänsä. Ihan ehdottomasti, jos ajatellaan niin kuin 5 vuoden päästä, että jos tekoäly tietää enemmän kuin kaikki maailman ihmiset yhteensä, niin tietyllä tavalla sivistyskin muuttuu. Että mitä on sivistys 5 vuoden päästä? Että se on yhä enemmän ja enemmän suhdetta tietoon myös. Se ei ole tietoa, vaan ainahan se tietenkin on ollut myös suhdetta tietoon, mutta se korostuu tulevaisuudessa. Jotenkin mun mielestä siis nimenomaan luovuuden näkökulmasta mun mielestä tekoäly niin kuin myös mahdollistaa tosi paljon luovuutta ja nopeuttaa asioita myös niin kuin ihan ratkaisujen tasolla. Että silleen, sehän on vaan työkalujen muutos ikään kuin, että se luovuus mahdollistuu yhä useammalle. Nimenomaan. Ketteryys mahdollistuu, joka on semmoinen, mulla tuli teidän kirjasta tosi paljon mieleen niin kuin jotenkin se, että hemmetti nämä valtamerilaivat niin kuin kääntyy hitaasti. Että miten ihmeessä, kun tuntuu siltä, että se ikkuna sulkeutuu koko ajan, että miten me pystytään olemaan niin kuin tarpeeksi ketteriä, kun tuolla eduskunnassa taistellaan lillukan varsista ja siellä pitäisi ajatella jotain ihan muuta tällä hetkellä. Mutta palataan siihen kohta. Mä ajattelin, että aloitettaisiin kuitenkin tämän radikaalien ratkaisuiden niin kuin yhdestä teemasta, joka oli aika vahvasti tähän mielenterveyteen liittyvä. Ja sä oot kuitenkin matkustanut sotavyöhykkeellä ja syönyt vaikka mitä asioita suomalaisten TV-ruuduissa ja hypännyt paikkoihin, minne ei olisi pitänyt hypätä. Ja silti sä sanot, että uupumus oli sun elämäsi niin kuin kovin isku ja kokemus. Niin miten se on mahdollista ja miten uupumus vaikuttaa ja muuttaa ihmistä? No, mä oon usein käyttänyt semmoista ilmausta, että se on niin kuin ollut kovin extreme matkani niin kuin todellisissa ääriolosuhteissa. Ja se, että mun tärkeimmät työkalut, kognitiiviset kyvyt katosi pikkuhiljaa. Mä en pystynyt tekemään päätöksiä. Mä en yhtäkkiä muistanut, mihin mä oon ajamassa kesken työpäivän. Mun piti mennä tienpientareelle katsomaan kalenterista, että mihin mä oon menossa.
mä olin joutunut niin sanottuun selviytymistilaan, jossa vain selviytymisen kannalta olennaiset toiminnot priorisoitiin mun kehossa. Eli veri pakeni niin kuin etuaivolohkolta sinne, missä sitä tarvitaan, niin kuin jäseniin ja muualle, että sä pystyt juoksemaan sitä tiikeriä pakoon. Ja aivothan on silleen päivittämätön käyttöjärjestelmä, että ne ei oikein tehnyt eroa siitä, että juoksiks mä tiikeriä pakoon vai oliko mä uupunut jostain muusta syystä. Mutta silloin kun ne työkalut, jolla me eletään ja tehdään työtä, katoo kokonaan, niin silloin katoo tosi paljon, mutta ehkä se kaikista iso juttu oli kuitenkin se, että sitten kun mä lopulta, mä en sanonut siis kenellekään tästä mitään. Mä ajattelin, että mulla on vakava muistisairaus, mutta mä häpesin niin paljon, että mä en kertonut kenellekään, että näin on. Ja sitten tämä työpsykologi, jossa me oltiin yhtiökumppanien kanssa, niin lopulta sanoi, että mä oon työuupunut. Ja ajatellaan, mä en edes siis ymmärtänyt, että yrittäjä voi jäädä sairaslomalle. Mä en ollut 20 vuoteen ollut sairaslomalla. Mutta sitten kun mä jäin sairaslomalle, niin siitä vasta alkoi semmoinen niin kuin syvempi kuoppa, koska mä huomasin itse asiassa vähän myöhemmin, että mä olin rakentanut itse asiassa koko identiteettini työn varaan. Ja ilman työtä mä en yhtäkkiä ollut mitään. Musta tuntuu, että mä oon täysin arvoton, merkityksetön, riittämätön ja mä en enää löytänyt sitä niin kuin tunnaa ilman sitä työtä. Mä olin vielä julkisesti Marventures tunna, jonka olisi pitänyt olla jossain riippumatossa niin kuin muka maailmalla edelleen elämässä ihanne niin kuin ammattiinsa kanssa ja tekemässä intohimoduunia. Ja se ristiriita oli aika kova, koska me ihmiset rakennetaan identiteettimme aika vahvasti työn varaan. Ja se on aika moista, kun sieltä ei yhtäkkiä löydykään mitään. Musta tuntui siltä, että koko muu maailma jatkoi ikään kuin pyörimistä, mutta mä katsoin sitä itse niin kuin elokuvaa ja mulla ei ollut mitään hallintaa siihen. Eli sen takia se tuntui lähes pieneltä kuolemalta. Ja se, että sieltä noustaan tosi hitaasti, se on myös pitkä matka. Tässä niin kuin itsellä tulee mieleen, kun sulla on tuo kokemus ollut, niin sit moni nuori kamppailee. Me ehkä ajatellaan, että heillä on työuupumusta, se on mielenterveyshaasteita muuten, niin, mutta heillähän tulee yhä nuorempana, he kokevat noita samoja tunteita, että mä en riitä mihinkään ja ehkä paineet on kovat ja sillä tavalla joutuu hakemaan niin kuin apua, niin mikä sua auttoi tuosta niin kuin selviytymään ja mitä siitä voisi oppia, jos ajattelee tätä niin kuin yhteiskunnan kehitystä, miten me voidaan auttaa niin kuin seuraavaa sukupolvea? No ehdottomasti ennaltaehkäisy on se, että me tullaan tietoisiksi niistä rakenteista, jotka meitä kuormittaa. Aika yleinen harhaluulo on se, että ihmiset uupuu työn määrästä. Ihmiset uupuu työn epämäärästä. Huonosta johtamisesta, rooliristiriidoista, palautteen puutteesta, arvostuksen puutteesta, hallinnan tunteen puutteesta, työpaikkakiusaamisesta ja niin edelleen. Silloin kun asiat muuttuu niin kuin epämääräisiksi. Ja toi on niin kuin semmoinen ensimmäinen asia, joka pitäisi ymmärtää. Kauhean tästä tulee semmoinen ajatus, että onko meidän nuoret sen takia stressaantuneita, ahdistuneita, että niillä on liian epämääräistä koulussa tai kotona? Mä luulen, että se hallinnan tunne, Joo. se on nimittäin semmoinen asia, joka on lähes jokaisessa työuupumuksessa, vaikka siinä olisi nämä muut määrittävät tekijät. Niin maailma on tällä hetkellä aika epävarma paikka. Ja niin kuin, täällä on, niin kuin, meillä ei ole koskaan eletty tämmöisten muutosten keskellä ja maailma on muuttunut koko ajan epävarmemmaksi ja siitä on tullut uusi normaali. Niin silloin
tuntuu siltä, että mitään ei pysty hallitsemaan. Ja ihminen haluaa hallinnan tunteen kuitenkin. Ja toihan kytkeytyy myöskin sitten, kun mä mietin, että mitä uutta on niin kuin tapahtunut vaikka viimeisen 10-20 vuoden aikana. No otetaan sosiaalinen media ja algoritmit. Että jos mä ajattelen näin myöskin itsekin sitä, että olisiko nyt jotain, että mun pitäisi kumminkin vielä perehtyä. Pitäisikö scrollata vähän, jos siellä on jotain mielenkiintoista, tärkeää mulle. Ja algoritmi ruokkii tätä tunnetta koko ajan, joka johtaa niin kuin hallinnan menetykseen. Ja se on niin kuin, tässä palataan tähän niin kuin ratkaisuihin, niin mehän lanseerattiin tämä Inka kanssa tämä median ruokaympyrä, että meidän pitäisi ruveta pohtimaan myöskin esimerkiksi algoritmien osalta, että hei, älä scrollaa sitten sitä niin kuin finnien puristelua, niin kuin Julia Tureen sanoi, vaan että katso niin kuin digitaalista koko jyvää, vaikka hyvää dokumenttia tai opiskele jotain ja sitten voi olla hetkeksi palata niihin niin kuin loputtomiin scrollivideoihin, mutta täällä jumitus sinne, niin että me osattaisiin ajatella näitä uusia välineitä enemmän niin että se hyödyttää meitä, eikä sitten johda tähän niin kuin hallinnan tunteen menetykseen. Tosi ihan super tärkeä pointti. Mulle tuli heti mieleen tuosta niin kuin yleisesti aivotoiminta ja dopamiini. Mä aika paljon omaa kirjaani varten selvitin sitä, että mitä mun aivoissani oli tapahtunut, miksi mun kognitiiviset kyvyt oli romahtanut ja ymmärsin aika paljon niin kuin aivotoiminnasta silloin ja ymmärsin myös dopamiinista aika paljon ja sen jälkeen myös siitä, miten nuo laitteet on rakennettu samalle logiikalle kuin hedelmäpelit tai mitkä tahansa uhkapelit. Ja sitten jos ajattelee sitä, että vaikka, että miten koukussa itse on huonoina hetkinä tuohon scrollaamiseen, kun se ei ole kuitenkaan mitään niin kuin viinan vetämistä tai se ei silleen niin kuin samalla tavalla huononna kuntoa ja se on hemmetin helppoa. Ja sitten mä huomaan sanoani lapsille, kun mä scrollaan, että älkää olko siellä puhelimella koko ajan. Ja mä en pääse sieltä pois. Että senhän takia noita onkin ruvettu nyt haastamaan tuolla oikeuteen ja siellä puhutaan oikeasti, että se on kuitenkin tarkoituksellisesti tehty. Mehän pyydettiin tekoälyä tekemään digitaalisen huumeen kaava meille kirjassa ja sieltä jokainen voi lukea, että minkälainen se on, mutta kyllä se aika kovasti näitä nykyajan suoratoisto tai siis näitä scrollauspalveluita tai aikuisviihdepalveluita muistuttaa. Niin. Ja just se, että se on oikeasti kaapattu sinne. Ja se, että aika niin kuin usein ehkä unohdetaan se, että me ei oikein niin kuin voida taistella sitä meidän niin kuin hermostoa ja niitä aivoja vastaan, koska aivojen ensisijainen tehtävä on kuitenkin meidän hengissä pysymisemme, eli varmistaa meidän selviytymisemme jollain tavalla. Ja sen takia mullekin kävi, mitä mulle kävi. Eli mä jouduin siihen selviytymistilaan ja mun pelkästään selviytymisen kannalta olennaiset asiat priorisoitiin. Niin meillä on tämä taistele tai pakene vietti, sit kun me joudutaan tähän selviytymistilaan, ihmiset reagoi vähän eri tavalla. Mutta mikä sä luulet, että kuitenkin Mad Ventureshan syntyi vähän siitä, että sä uskalsit niinku rikkoa sitä sen aikaista niin kuin normistoa, näyttää, että itse asiassa maailmalla on muutakin. Voi elää ja voi elättää itsensä matkustamalla. Mikä sai sut kuitenkin itsesi niin kuin unohtamaan tämän niin kuin tietyllä tavalla tämän intohimon ja tämän niin kuin positiivisen jutun, että milloin se niin kuin muuttui ja miten se muuttui? Onko se tämmöinen pikkuhiljaa tapahtuva polku? Mua kiinnostaa tämä juuri syy ja tämä prosessi, että mitä käy? Tosi tärkeää ja tämähän oli semmoinen, mitä joutui myös laittamaan vähän niin kuin aikajanalle, että milloin tämä rupesi tapahtumaan. Ja mä löysin niin kuin nämä intohimon ja kunnianhimon käsitteet vasta niin kuin kirjan oikeastaan niin kuin loppupuolella ja olen nyt ruvennut ymmärtämään sitä enemmän. Ja sehän on semmoinen asia, joka nimenomaan niin kuin sanoit tuossa, se hiipii pikkuhiljaa sinne mukaan. Ja mulle se tapahtui ihan arkisesti. Eli niin, että lapset syntyi, tuli ruuhkavuodet, firma kasvoi, piti ruveta yhtäkkiä optimoimaan, varmistamaan,
yhä enemmän. Ja se aina tarkoitti sitä, että rupesi kääntyä siihen kunnianhimon puolelle, eli no kenelle tämä kelpaa, mitä tästä seuraa, ja sitten yhtäkkiä huomasi, että rupesi optimoimaan minuutteja, rupesi optimoimaan sekunteja, ja yhtäkkiä semmoinen merkityksellisyyden tunne katosi. Joo. Ja se merkityksellisyyden tunne kuuluu tänne niin kuin intohimo-osastoon ja antaa loputtoman paljon sitä kaistaa. Ja kun se merkityksellisyyden tunne katoo, niin se kaista muuttuu niin kuin, nyt mä käytän taas intuition vertausta. Asta Raami on joskus verrannut niin kuin intuitiota ja loogista päättelykykyä niin, että intuitio on niin kuin päijännetunneli, josta virtaa ihan järjettömällä voimalla. Päijännetunneli oli 15 × 15 metriä korkea ja leveä. Sieltä virtaa ihan järjettömällä virtausnopeudella vettä. Ja sitten looginen päättelykyky on ikään kuin lyijykynän paksunen semmoinen pikkuputki, josta liruu vettä. Ja mä jotenkin niin kuin, mun mielestä siellä kunnianhimo-osastossa on se lyijykynän paksunen putki ja täällä intohimossa on se ihan valtavan leveä päijännetunneli. Ja sitten kun tätä lyijykynän paksusta reittiä rupeaa pohtimaan ja ratkomaan asioita, niin se vie ihan hemmetin paljon enemmän energiaa. Ja sitten siellä ei ole enää sitä merkityksellisyyden tunnetta. Ja sitten se rupeaa pikkuhiljaa näivettämään näiden asioiden takia. Kaikkihan on lopulta energiaa. Aikakin on suhteessa vaan energiaa. Niin kuin aika on suhteessa energiaan. Eli huomasin sen, että vaikka kun itse uuvuin, niin yhtäkkiä niin kuin aikakin väheni. Joo, tosi se muuttaa paljon, merkitystään. koska se muuttaa merkitystään, koska aikaisemmin pystyi tekemään vaikka 30 asiaa päivässä, niin yhtäkkiä pystyikin tekemään enää 3 asiaa päivässä. Vaikka olisi pitänyt tehdä ne 30 Niin, ja asiaa. sitten ehkä ne asiat, mistä ennen sai energiaa, ne alkoikin viemään energiaa. Se yhtälö muuttuu. Niin se oli niin kuin silloin, kun tehdään selviytymisen tilasta käsin, niin sitä kaistaa ei yksinkertaisesti ole. Eli silloin se lyijykynän mittainen putki menee vielä pienemmäksi, kunnes se menee kokonaan umpeen siinä selviytymistilassa. Toihan on, niin kuin mulla tulee mieleen tuosta, että Suomi on vähän niin kuin hukannut tämän Päijänne-tunnelin, että meille on. Niin olisiko nyt tämä meidän eilinen voitto, niin voisiko se vähän niin kuin avata sitä, että alkaisi vesi kuule virtaa niin kuin vuolaana koskessa ja tunnelissa, niin sehän olisi ihan mahtavaa. Siis mun mielestä nyt ollaan asia ytimessä. Tätä mä ajattelin. Niin kuin on silleen herkkä ihminen, että musta tuntuu niin kuin kollektiivisesti juuri tällä hetkellä, kun ihmiset on ottamassa tuolla vastaan näitä sankareita, että se on meidän kaikkien hermostossa ja se ikkuna tietenkin jossain vaiheessa sulkeutuu. Taas meille tulee ne arkiset asiat ja näin päin pois, mutta nyt se on wide open se ikkuna ja tuntuu siltä, että mikä tahansa on mahdollista. Ja sitten jos mennään niinku tuonne kaukaloon ja ajatellaan, että mitä eilen tapahtui. No sehän oli siis joukkueena ihan poikkeuksellinen. Ja mä niinku rupesin ajattelemaan jo aikaisemmin, niinku jotenkin se Barkov kapteenina siellä rupesi resonoimaan tosi paljon ja hän on mielettömän siis lempeä, luo ympärilleen turvan tilan. Jokainen pelaaja saa olla juuri sellainen kuin haluaa ja itse asiassa silloin tulee ne kaikista parhaat ominaisuudet heissä esiin. Jos ajatellaan niin kuin viedään työelämään tämä, niin psykologinen turvallisuus on tietenkin ihan mielettömän tärkeää, koska silloin ihmiset uskaltaa antaa juuri sen, mikä heistä sisältään tulee. Ja mä uskon, että ilman tätä Barkovin turvaa ei olisi syntynyt sitä tilaa, mitä tapahtuu, eli flow-tilaa. Se ei tarkoita sitä, että silloin ei suoritettaisi, vaan silloin ei puristeta sitä mailaa ja pelätä ja olla siinä niin kuin selviytymisen tilassa, joka me ollaan aika monta kertaa nähty jo noissa matseissa, vaan silloin otetaan
iisimpi ote siitä mailasta ja yhtäkkiä se muuttuukin tosi paljon nopeammaksi ja tehokkaammaksi se tekeminen. Joo, ja silloin onnistumisia tulee. Mulla tuli vielä mielestä Barkovista, kun hän kävi tuomareillekin siinä, oli yhdessä klipissä, miten hän niinku puhui ja vähän sanoi, että älkää niinku paastuko me tässä vaan huudella. Että hän loi vähän niinku ei pelkästään pelaajille, vaan tuomareille ja koko sille ympäristölle. Ja tästä tulee niinku mieleen tämä Suomen tilanne, että meidän pitäisi enemmän kuin tuijottaa oman napaan, niin jos mä ajattelen niinku sekä meitä yksilöitä, itse ketäkin, niin miten me voidaan laajentaa turvallista tilaa, jotta me onnistuttaisiin paremmin? Mulla on tästä hyvä esimerkki. Mun mielestä hyvä esimerkki on tämä Slash-sukupolvi, koska siinähän tietyllä tavalla on nyt syntynyt semmoinen turvallinen tila, että kannattaa niin kuin lähteä vaan tekemään tosi isosti ja kunnianhimoisesti. Ja jos sä nyt epäonnistut, niin sit sä epäonnistut. Niin. Siitähän siinä on kysymys, että ollaan niin kuin luotu sellainen turvallinen tila, ensinnäkin haettu niitä malleja maailmalta ja mietitty, että noi osaa, miksei mekin osata, että on tullut se fiilis, että mäkin voin osata. Sitten on lähetetty opiskelijoilta, Aaltohan lähettää edelleenkin Piilaaksoon. Siellä nuoret oppeet, itse asiassa noi Mark Zuckerberg ja Elon Muskit on ihan samanlaisia pulliaisia kuin kuka tahansa meistä. Ainoastaan, että ne saattaa olla vielä vaikka vähän itsekäämpiä kuin me. Ja sitten ihmiset tulee perustaa niitä firmoja, mutta mun mielestä siinä on tapahtunut se turvallinen tila, että on ok niin kuin tähdätä korkealle ja ok epäonnistua. Jos mä nyt karrikoisin, niin eihän meillä Kekkoslovakian lapsilla ollut vielä ihan niin kuin semmoista niin kuin ajatusmaailmaa, että yrittäjänä epäonnistuminen oli pahin asia, mitä lama-ajalla saattoi tapahtua. Kyllä. Joo, siis epäonnistuminen, mikä on tärkeämpää kuin epäonnistuminen, jos niihin virheisiin osaa suhtautua niin, että niistä virheistä oppii ja mikään ei kasvata yhtä paljon kuin se epäonnistuminen, mutta semmoinen kulttuuri, että saa epäonnistua, on ihan mielettömän tärkeää, että rangaistaanko siitä epäonnistumisesta vai otetaanko se nimenomaan kasvun paikkana. Miten sä näet sitten tässä välissä, kun on tämä intohimo ja palo ja synnyttää jotain uutta? Sitten on tämä, että uskaltaa niinku tehdä, tähdätä korkealle, ehkä epäonnistuakin ja yrittää matkallahan tulee aina niitä vastoinkäymisiä. Ja sitten on toisessa päässä on tämä uupumus. Mutta mikä on sitten tällä, niin kuin puhutaan sanaa resilienssi, käytetään tosi paljon, että kuinka sä otat niitä vastoinkäymisiä, kuinka sä löydät vaihtoehtoisia reittejä ja niin edelleen. Mutta mikä on tämän resilienssin ja uupumisen yhteys sun mielestä? Kun mä aloin toipua, niin mä ajattelin, että nyt mä rakennan itsestäni tämmöisen eka 2.0-version, sitten 3.0-version, sitten lopulta musta tulee tämmöinen supermies 6.0 resilienssi, antifragiili ihminen, joka pystyy ihan mihin tahansa ja jota mikään ei koskaan riko. Ja sitten mä rupesin jotenkin ajattelemaan, että okei, että minkä takia ja miksi ja että mistä mä olin niin kuin lopulta uupunut, että voiko rakentaa itsestään koko ajan parempaa versiota, mutta siellä työelämässä ei korjata niitä valuvikoja. Koska sehän on ihan järjetöntä, jos me ajatellaan vaikka, että kuinka paljon yksi työuupunut maksaa ihan siis yritykselle. Just näin. Se on ihan tajuttomia summia. Jos ajatellaan niin kuin sitä, että kerrannaisvaikutuksia vaikka yksi työuupunut, sehän on niin kuin laskettukin. Onko se niin kuin parikymmentä tonnia viiva 100 tonnia? Vuodessa, ja joo. Ja sitten kun ajatellaan sitä, että mitä se on ollut sitä ennen, vaikka presenteismi. Eihän ihmiset uskalla sanoa mitään. Teho tippuu 25% tutkimusten mukaan jo vuotta aikaisemmin, ehkä 50%. Kuinka paljon tuolla sinnittelee ihmisiä sillä 50%? Mitä se vaikuttaa tiimiin? Kuinka paljon maksaa uudelleen rekrytoinnit? Kela uutisoi jo vuonna 2024, että mielenterveysperusteiset työpoissaolot maksoi valtiolle miljardin. Puhutaan niin kuin silleen valtavista aika isoista summista. Niin. Ja siihen ei ole otettu vielä sitä mukaan, että kuinka paljon firmat menettää rahaa. Niin ja sitten siinä ei niinku ole sitä, että mitä jää tekemättä. Mitäs jos se ihminen olisikin tuottavimmillaan ja saisi tosi paljon uutta ja hyvää aikaiseksi. Uupumuksen hinta on todella kova ja varmaan sitten just se
niin kuin, mä oon itse miettinyt, että onko meille tullut vähän yrittäjyyteen semmoinen niin resilienssi-neetos, että pitää niin kuin, että yrittäjät on kovaa sakkia, ne jaksaa mitä vaan ja pitää jaksaa. Ja tästähän on tullut vähän tutkimuksiakin. Nyt Marja 01, tämä kasvuyrityskeskus julkaisi tästä. Kyllä se niin on, että hyvin harva yrittäjä uskaltaa edes myöntää, että heillä on uupumusta tai mielenterveyshaasteita, koska pelätään, että se jotenkin leimaa. Kyllä. Ja ehkä nyt yksi askel on sitten, että ihmiset puhuu avoimesti näistä kokemuksista, koska se on ainoa tapa. Sanottaminen. Niin. Siitä opitaan. Mutta hei, siirrytäänkö uupumista luovuuteen? Joo. Tässä kirjassa me puhutaan osaajien bioreaktorista, jossa niin kuin se bioreaktorianalogia siinä oli tämä, että synnytetään oikeat olosuhteet, jotta osaamista voi kehittyä, koska Suomellahan on pienenevät ikäluokat, miten me saadaan niin kuin, porukka korkeakoulun kouluttautumaan. Mutta jos miettii sitä näkökulmasta, että sä oot luova ihminen, sä oot synnyttänyt paljon, niin miten me luodaan oikeat olosuhteet? Mistä syntyy oikeat olosuhteet luovuudelle? No siis joo, tilan antamisesta. Siis just tämä, että kun puhuin äsken siitä, että siitä niin kuin suorittamisen tilasta tai selviytymisen tilasta käsin ei voi luoda. Eli yksi ensimmäisiä asioita, joka sitten niin kuin todella pelästytti mut, oli se, kun luovuus katosi ja kun mun työ on kuitenkin keksiä ideoita. Niin silloin kun sitä ei ollut, niin ei ollut enää mitään. Ja se tilan antaminen ikään kuin, mä haluaisin käyttää tätä hidastamistermiä, koska se kuulostaa vähän niin kuin, sitten tulee heti semmoinen fiilis, että okei, downshiftaajat ja degrowthajat, mutta joka tapauksessa ehkä enemmänkin tämä tilan antaminen. Ja vain turvallisessa tilassa voi syntyä luovuutta ja luovia ratkaisuja. Ja luovuutta voi kehittää ihan samalla tavalla kuin intuitiota. Ja eihän luovuus on luovien alojen omaisuutta, vaan kaikkialla on luovuutta. Ja ihan samalla tavalla kuin aivot on lähtökohtaisesti intuitiiviset, niin ne on luovat. Ja jos ajatellaan, että mitä luovuus on, niin sehän on kyky yhdistellä asioita uudella tavalla. Ja ehkä siinä, jos niin kuin ajatellaan, että se että pystyisi pitämään mielen jollain tavalla avoimena sille, että jollain tavalla pystyisi pitämään sitä lasten mahdollisimman pitkään sitä entä jos -ajattelua. Tähän on mä muistan joku tämmöinen tutkimus, että annettiin klemmari aikuiselle ja lapselle ja kysyttiin, että no mikä tämä on, aikuinen oli että klemmari. No mitä täällä voi tehdä? No sitten muutamia semmoisia rationaalisia asioita. Ja lapsi keksi joku 50 erilaista asiaa, että mitä siellä klemmarilla pystyy tekemään ja mitä kaikkea. Että jos jollain tavalla pystyisi niinku vaalimaan, kultivoimaan ja vaalimaan sitä mindsettiä, että entä jos me tehtäisikin asiat näin ja näin. Missä sun parhaat ideat syntyy? Missä? Niin. Mä sanoisin missä mun parhaat ideat syntyy ehdottomasti siellä, missä useimpien parhaat ideat, eli just ennen kuin on nukahtamassa, suihkussa, mutta ehdottomasti niin kuin lempipaikka, siihen on riippumatto. Jostain syystä siis niin kuin, se on mun mielestä semmoinen optimaalinen olemisen tila, siinä vähän niin kuin keinuu. Ehkä se on samanlainen vähän niin kuin kohtu, mutta siis tutkimusten mukaanhan tämä johtuu siitä, että silloin kun meidän aivojen ei tarvitse pinnistellä, niin ne rentoutuu ja silloin syntyy kaikista parhaat ideat. Siksi ne syntyy aina siellä suihkussa ja aina just ennen kuin on nukahtamassa, niin pitää vielä sille, että mun on pakko kirjoittaa tämä ylös, tämä juttu. Tunnistatteko te? Joo, todellakin. Mulla tulee tämmöinen, että se on vähän huono tapa, mutta joskus kun aamuyöstä niin kun on sellainen puoli unessa ja sitten niin kun tulee mieleen joku aivan mieletön ajatus, niin sitten se, että se on pakko kirjoittaa ylös, koska muuten se katoaa. Tai sitten toinen on monesti vaikka, no mä tykkään lenkillä, sä juokset, sä oot jossain flow-tilassa ja sitten yhtäkkiä se pamahtaa niin kuin mieleen.
Siis tämähän on, miten te ratkaisette nämä asiat? Mulla on nykyään lenkillä silleen, että onneksi on toi Sanelin, koska mulla tulee niinku ihan loputtomasti just nimenomaan lenkillä niitä ideoita. Mulle tulee luonnossa ja ennen kaikkea silloin, kun mulla on semmoista määrittelemätöntä aikaa kalenterissa. Eli mulle tuli mieleen nyt hirveän hyvä idea, Tero. Tämä median ruokaympyrä-ajatus pitäisi jotenkin siihen niin kuin luovaan tuottamiseen niin kuin soveltaa. Että sä et voi niin kuin ajatella, että se on 8 tuntia töitä ja kalenteri täynnä, vaan siellä pitää olla siitä sellaista vapaata, määrittelemätöntä, turvallista miten tilaa. se niin. Jos kalenteroisi ihan niin kuin itselleen sen ajan tilalle. Eli niin kuin tuo Lauri Järvilehto oli mun kanssa keskustelemassa, niin hän kalenteroi itselleen ajattelua. Ja se on kalenterissa, niin samalla tavalla jollain tavalla sitä kaistan levennystä, eli niitä tiloja, että voisi vain olla. Kyllä se pitää niin kuin tietoisesti luoda. Tulee kyllä mieleen sitten tässä, kun me puhutaan tästä, että ehkä tämmöisessä niin kuin sääntö Suomessa, niin kohta kaikille tilataan riippumattoja, heidän pitää mennä sinne. Että nyt se on pakko olla riippumatossa vähintään puoli tuntia päivässä. Mutta kun tietyllä tavalla tämähän on jokaisen niin kuin jokaisella on se oma tapa, niin sitten se tietyllä, että jollekin se on kalenteri, jollekin se on se, että mä tiedän, että mun on parempi mennä vaikka petiin puoli tuntia aikaisemmin ja sitten mä vaan niin kuin kattelen kattoa ja siinä syntyy vaikka ne luovat ajatukset. Pitää löytää se oma tapa. Just näin. Ja niin kuin Inka sanoi, että luontohan on sellainen, että ihan tutkimustenkin mukaan niin verenpaine laskee aika nopeasti. Ja ennen japanilaiset lääkärit määräs niin sanottuja luontometsäkylpyjä, mutta nykyään myös ihan suomalaiset lääkärit sen takia, että sillä on ihan tunnettuja terveysvaikutuksia. Ja vihreä väri. Tiesittekö tätä? Kyllä. Vihreä väri rauhoittaa. Kyllä. Joo. Se on, mä en tiennyt. Mä rupesin niinku tutkimaan sitä, että minkä takia luonto, halusin tietää, että miksi se rauhoittaa. Mutta mä oonkin vähän tämmöinen nörtti. Mä biohakkeroin kaikkea tällaista, mutta silloin kun oli ruuhkavuodet ja oli pienet lapset, niin mulle yksi rentouttavin asia oli se, että kesken kaiken mä rupesin leikkiä lasten kanssa lattialla. Mä heittäydyin siihen leikkiin niin kuin aivan täysin. Niin vitsi se palautti hyvin ja sitten mä taas pystyin tekemään jotain. Mutta ehkä nykyisin mä teen taas sit niin, että mä yritän välttää asioita, niin kuin blokattuja asioita mun kalenterissa perjantaisin. Että se on mulla semmoista niin kuin vapaampaa tilaa, niin mä pystyn, itse asiassa mä saan paljon enemmän aikaiseksi. Kyllä, ja siis niin kun, tässäkin mun mielestä toi konkretia on niin kuin mahtavaa, että otitte ton kalenteroinnin ja just se, että se on jokaiselle erilaista. Niin. Ja myös tämä, että kohta ruvetaan, niin kuin Fatboythan oli semmoisia, joita oli jokaisella toimistolla, että no niin, että nyt saa relata siitä Fatboyssa. Tässä on lupa. Niin, mutta jos et sä osaa, niin kuin, että sekin itse asiassa, että mä havahduin tuossa hetki sitten siihen, että mulle tuli aikaa, eli aikalahja. Joku peruuntui joku asia. Mä ajattelin, että ihanaa, mulla on aikaa. Että nyt mä saan levennettyä sitä kaistaa. Ja ajattelin, että mä menin heti sinne, hakeuduin siihen, mihin huomio on varastettu. Sitten mä olin, että ei, että nyt mä en mene tonne, että mä tiedän kyllä, mitä mun aivoille tapahtuu. Sitten mä yritin vaan olla ja pelästyin tosi paljon. Mä en enää osannutkaan vaan olla. Ja niin kun, jos ajattelee niitä fatboyta tai niitä riippumattoja, että jos et sä osaa olla siellä enää, siellä riippumatossa, vaan suoritat myös sitä, niin silloinhan se ei toimi eikä se kaista levene siellä. Niin, se on oma taitonsa. No mitäs oppeja sun mielestä Mad Venturesista tuli nyt, jos me mietitään, kun me puhutaan Suomessa paljon kasvuyrittäjyydestä ja siitä, että pitää uskaltaa vallottaa maailmaa ja te kuitenkin veitte tämän brändin moneen 100 maahan, todella tunnettu juttu ympäri maailmaa, niin mitä tämä yrittäjyysaika niin kuin sulle opetti niin kuin kasvusta? No ehkä juuri sen, että sillä kolikolla on ne 2 kääntöpuolta ja toisessa on intohimo ja toisessa kunnianhimo ja kumpaakin niitä pitäisi vaalia oikeassa kohdassa. Ja sitten kun lähti tonne ihan niin kuin, me oltiin ihan tosi pieni firma
kuitenkin, kun me lähdettiin tekemään 3. tuotantokautta yhdysvaltalaiselle Travel Channelille, ja silloin ei ollut vielä yhtäkään suomalaista ohjelmaa tilattu silleen, että niitä oli vaan ostettu siis yhdysvaltalaiskanaville, ja Dudesonit oli silloin raivannut sinne latua meille, ja sitten lähdettiin tekemään niinku ihan tuntemattomaan tuotantokulttuuriin, duuniin, jossa tietenkin aikakin oli, kuten tiedätte, ihan erilainen, koska Losissa oli silloin, mitä sinne on, 8 tunnin aikaero. Ja yhtäkkiä tehtiinkin niin kuin yöllä kaikki hommat. Ja se tarkoitti sitä, että yhtäkkiä työpäivät venyikin semmoisiksi niin kuin 18-tuntisiksi. Ja siinä vaiheessa niin kuin se, että mistä se energia siihen tuli, niin mä väitän, että se tulisi just siitä niin kuin intohimosta, jossa on niin kuin loputon määrä sitä energiaa. Mutta siihen tarvittiin myös totta kai siinä vaiheessa sitä kunnianhimoa, jotta se niin kuin päästiin. Se latu oli hyvin avattu, mutta siellä oli kyllä 100 ihan samankaltaista ohjelmaa. Ja se, että pystyi olemaan jatkuvasti hereillä ja antamaan energiaansa siihen, niin kyllä mä sanon, että myös ikä oli aika hyvä asia. Että ehkä tällä hetkellä, en tiedä pystyisinkö ihan samanlaiseen suoritukseen, koska se vaati niin paljon energiaa, mutta kyllä se suurin osa sieltä energiasta tuli siitä intohimosta. Mä just aina mietin sitä, kun mä tapaan näitä tosi kovia menestyneitä startup-foundereita, niin niillä on usein semmoinen niin kuin liekki, että ne haluaa korjata jotain epäkohtaa, tehdä jotain juttua, mutta sitten siinä on se on se palo ja sitten niillä on se iso visio, mihin ne uskoo ja ihmiset lähtee niin kuin siihen mukaan, että sitten tulee semmoinen positiivinen kierre, mutta sitten siellä on myös se kunnianhimo, että sitten kun on pakko venyä se vaikka yöllä 1-2 johonkin puheluun jenkkeihin tai metsästää 100 sijoittaa jossain tapahtumassa, niin sitten ne tietyt founderit vaan niin kuin tekee ne sen. Ne grindaa sen läpi. Joo, ne vaan niin kuin grindaa. Että se jotenkin se näiden 2 balanssin hanskaaminen lienee sitten jotenkin se Kyllä, ja juttu. se supervoimien löytäminen niin kuin siitä, että kuka on tässä, niin kuin, tässä kunnianhimo-asiassa täydellinen henkilö tekemään sitä. Ja sitten taas se, että tämä, joka hoitaa tätä intohimopuolta täällä, ei joudu tekemään mitään, joka liittyy tänne. Niin. Ja jotenkin mä ajattelen, että tulevaisuudessa varmaan on tosi yhä tärkeämpää ja tärkeämpää niin kuin löytää toisistamme niin kuin niitä supervoimia, koska jokainen menestynyt tiimi tai yritys tietää sen, että kun vaikka 3 supervoimaa yhdistyy, niin siitä tulee tosi paljon enemmän kuin osiensa summa. Ja silloin pitää vaan karsia kaikki sellainen sieltä niin kuin edestä pois. Sielläkin varmaan tarvitaan taas se turvallinen tila, että se huippusuoritus löytyy. Niin mun mielestä tässä palataan aika paljon siihen samaan teemaan, joka tietyllä tavalla on siinä, kun mietitään näitä radikaaleja ratkaisuja, niin monesti se on vaan se, niin kuin, se radikaalein idea on siinä se, että muutetaan näkökulma. Ja tässä me ollaan nyt puhuttu tästä niin kuin, että se näkökulman muutos, että anna tilaa luovuudelle. Luo se niin kuin turvallinen tila, joka ehkä työpaikalla tarkoittaa, että pitää pysähtyä, ottaa aikaa ajatella, joka on kaikkea tätä meidän tehokkuusajattelua vastaan. Sä istut siinä, niin kuin tuijottelet ruutuun ja ajattelet, että nyt mä annan luovuuden virrata, niin sitten heti rupeaa vilkuille ympärille, että kattookohan joku mua, että kun mä en nyt niin kuin näpyttelekään tätä konetta täysiä ja algoritmit vie huomiota, niin tämähän on tämä meidän haaste niin kuin tällä hetkellä. Kyllä, ja sitten se, että mitä tuolla, että mitä ruokitaan, millaista puhetta me tuolla käydään, että onko asiat mahdollisia tai että no niin, nyt me kaikki tiedetään, että meillä on negatiivinen vinouma ja meidän huomio hakeutuu negatiiviseen sen takia, että aivojen ensisijaisena tehtävänä on pitää meidät hengissä. Ja sen tietää myös media, joten sitä uhkakuvia ruokitaan jatkuvasti. Että kyllä tuolla on niin kuin kaikki lehdet tietenkin täynnä joka ikinen päivä uhkaa, koska uhka myy. Ja silloinhan ihan samalla tavalla kuin sosiaalisessa mediassa, niin se mielen algoritmi rupeaa nostamaan sitä uhka-ajattelua ja uhkapuhetta, kun taas olisi
ihan yhtä mahdollista, että sieltä nostettaisiin niitä mahdollisuuksia, mutta kun meidän niin kuin hermosto taistelee sitä vastaan, koska se hakeutuu sinne uhkiin. Tässähän on tämä kierre, josta me puhutaan, että kun sulla on näitä uhkia, se taas johtaa siihen, että mieli järkkyy, sä et enää suoriudu ja sitä kautta meidän niin kuin suorituskyky kansakuntana heikkenee. Mutta tässä on tämä, että kun kierre voidaan kääntää, niin nyt ehkä jos sä katsoit viime yön, oliko se joskus vähän jälkeen puolen yön, kun se tapahtui, niin rupesi some täyttymään vähän erilaisesta materiaalista. Eli palataan tähän meidän alun teemaan niin kuin maailmanmestaruuteen, että sitten kun tulee tämmöinen henki ja sä luot sen positiivisen kierteen, tämä voidaan ratkaista, me voidaan pelastaa meidän nuoret, meillä on olemassa kaikki data, mitä me voidaan käyttää, me voidaan tukea opettajia ja näin poispäin, että tämähän on se niin kuin juttu, mikä meidän pitäisi saada aikaan. Niin mua ennen kuin mennään näihin lopun radikaaleihin ratkaisuihin, musta olisi kiinnostavaa vielä kuulla sulta, kun sä nyt katot näitä työelämän rakenteita. Ja meillä on kuitenkin alle 24-vuotiailla, siis 7-24-vuotiailla nuorilla ollut 1,5 miljoonaa mielenterveyspohjasta työterveys- tai terveydenhuollon käyntiä vuonna 2024. Niin nyt niin kun, jos tämä kertautuu meille työelämään, meillähän on käsissämme aivan massiivinen kriisi ja jotain tarvitsisi tehdä. Niin miten sä lähestyt tätä nyt tämän työelämän rakenteiden tutkimisen näkökannalta? Että onko sulla jotain ihan konkreettisia ajatuksia, että miten me saataisiin nuoret paremmin työelämään tai sitten sitä, että miten saataisiin tätä niin kuin mielenterveysasiaa jotenkin nyt hoidettua vähän paremmin, jotta meidän nuoret voisivat olla työkykyisiä. Tässä on varmaan monia näkökulmia, mutta heitä jotain muutamia. No, jos me ajatellaan niin kuin ylipäätään sitä, että millaisessa maailmassa nuoret tällä hetkellä elää, ei ole hirveän ruusunen tulevaisuuden kuva. Jos ajatellaan tätä monikriisiä, minkä ympäröiminä me kaikki eletään. Ja meidän huomio hakeutuu jatkuvasti tuolla uhkiin, kuten me tiedetään. Se myy, sitä kultivoidaan jatkuvasti. On se hallinnan tunteen puute, joka meilläkin kaikilla on. Ja mun mielestä sanottaminen on semmoinen asia, mitä me tehdään tässä tällä hetkellä, mitä te teette tuossa kirjassa. Se on se ensimmäinen askel, että jotta hahmottamaton ja epämäärä muuttuu sellaiseksi, jota me voidaan hahmottaa, niin meidän pitää sanottaa asiat. Ja jos me ajatellaan sitä, että moni ajattelee edelleen, että ihmiset uupuu työn määrästä, mutta ihmiset uupuu siitä epämäärästä. Ja jo se sanottaminen on todella tärkeää. Se, että me ruvettaisiin jo esimerkiksi varhaiskasvatuksesta lähtien oppimaan, millä tavalla mieli vaikka toimii. Mieluummin kuin että me opetettaisiin jotain alakoulussa jotain erilaisten lippujen muistamista. Niin se, että miten meidän mieli ylipäätään toimii, niin sekin olisi tosi tärkeää niin kuin lähteä tuommoisista ihan basic asioista. Koska jos me ajatellaan tulevaisuutta, niin meidän pitäisi olla aika nopeita ja ketteriä. Tämä on muuten iso juttu, koska siis sun ja mun lapset on ollut samassa päiväkodissa lapsena. Ja siellähän opetettiin lapsille mielikuvitusmatkoja, eli päivittäin tehtiin niin sanottu mattomatka, mutta jälkikäteen sehän on ollut ihan tämmöinen meditatiivinen hetki. Se on varmasti ollut sitä. Joo, ja mä voin sanoa, että siitä on ollut niin kuin myöhemmin valtavasti apua. Että tiedätkö, kun on ollut tiukka paikka, tai on ollut vaikea nukahtaa, tai on pitänyt rauhoittua johonkin juttuun, niin kun ollaan tehty joku pieni mielikuvaharjoitus, niin molemmat lapset mulla on päässyt tähän moodiin saman tien, koska ne tietää, mistä on kysymys. Se on ihan niin kuin siellä kore-ytimessä niillä lapsilla. Kyllä. Ja mä väitän, että ne tulee vielä aikuisena. Joskus tiedätkö, kun niiden pitää joku esitys pitää tai pitää keskittyä johonkin lukemiseen. Niin mä luulen, että ne kaivaa sieltä työkalupakista tällaisen jonkun työkalun. Mieti mikä voimavara niin tekoälyn aikakaudella, että kun mietin aina, että miten me valmistetaan niitä lapsia, jotka nyt menee kouluun tähän tilanteeseen, että heitä ympäröi niin kuin superäly, mutta he vaan lähtee mattomatkalle. Koska sitä kautta syntyy semmoista niin kuin ajattelua, jota tarvitaan tässä uudessa maailmassa. Niin, ja tämä on just tämä entä jos ajattelu. Ja se, että mattomatkallahan pysähdytään. Mä en niin kuin koskaan ajatellut sitä itse asiassa meditatiivisesta näkökulmasta, mutta sehän on ihan ehdottomasti sitä.
Mutta mun on niinku, toinen asia tuli heti mieleen tuosta matosta. Niin. Jos ajatellaan sitä mattoa, mulle tuli toinen ajatus siitä. Eli se, että me vanhemmat oltiin sen maton kautta ensimmäistä kertaa tehtiin yhteistyötä tämän päiväkodin kanssa, koska meidän aikuisten piti rakentaa se matto yhdessä lasten kanssa. Ja se loi lapsille tämmöistä vastuuta, mutta se loi myös meille aikuisille vastuuta ja se sitoutti meitä aikuisia siihen päiväkotiin ihan toisella tavalla. Lopultahan me oltiin niin kuin ihan mielettömällä tavalla jatkuvasti mukana sen päiväkodin tekemisessä. Mutta mun mielestä toi oli niin tosi tärkeä ja semmoinen aika hieno kikka saada meidät aikuiset mukaan siihen. Ja sitten jos me palataan nyt näihin nuoriin ja nuoriin aikuisiin ja niiden mielenterveyteen, mun mielestä mitä nostit tästä turvallisesta tilasta, myös kohdistuen näihin uutisiin, eli tulevaisuuden uskoon ja siihen, että mikä on mahdollista, niin kyllä varmaan semmoinen positiivinen MM-voittaja-fiilis on siinä mielessä nyt tärkeä, että ihmiset uskaltaa myös ajatella, että voittaminen on mahdollista ja positiiviset onnistumiset on mahdollisia. Ja sitten toisaalta on tämä intohimo versus sitten kunnianhimo, niiden niin kuin balanssoiminen. Tässä on ollut todella hienoja niin kuin rakennusaineita Tunna Milanoffilta. Mutta tässä on nyt ehkä semmoisia ihan viimeisiä kysymyksiä, johon toivomme sinulta aika lyhyitä vastauksia. Näistä ensimmäinen on tällainen, että jos saisit antaa 3 käskyä, 1 yrittäjälle, 1 päättäjälle ja 1 nuorelle, niin mitä ne olisivat? Ensimmäiseksi yrittäjälle. Pitääkö olla 1 sana? Ei, saat sanoa. Okei. Luo tilaa, uskalla ja tee. Eli se aktiivinen tekeminen on tosi tärkeää. Ja se, että ekaksi annetaan se tila sille luomiselle ja sitten tulee väylä ja sitten tehdään. Niin, että pelkkä ideointi ei riitä, vaan täytyy myös toteuttaa. Entäs päättäjälle? Uskaltakaa pysähtyä. Pysähtyminen ei ole kasvun este. Entä nuorelle? Luottakaa. Tässä maailmantilassa on todella vaikea luottaa, mutta se on oikeastaan ainoa asia toivon kanssa, joka saa ajattelemaan, että tämä maailma lopulta kantaa. Ja se luottamus on tosi vaikeaa tämmöisenä aikana, kun on ympärillä jatkuvasti uhkauutisia. No sitten niin kirjamme puhuu tästä ratkaisukyvykkyydestä lihaksena, jota pitää treenata, jotta se kasvaa. Niin miten luovuus, voiko sitä treenata kuten lihasta? Miten mennään luovuuden kuntosalille? Luovuuden kuntosali on mun mielestä ehdottomasti sitä tilan antamista ja sitä, että uskaltaa pysähtyä, koska kyllähän luovalla alalla ja jokaisella luovalla ihmiselläkin on jatkuvasti, me eletään siinä ihmisjärjestelmässä ja meidän selviytymisjärjestelmä siellä huutaa, että juokse, menee eteenpäin. Pysähtyminen on vaarallista, koska suorittamalla sä oot ennenkin menestynyt. Ja siinä pitää olla kuuntelematta sitä ääntä ja tulla tietoiseksi siitä, että meitä ohjaa tällainen negatiivinen vinooma ja selviytymisjärjestelmä. Eli silloin pysähtyy ja antaa tilaa. No uskooko ja luottaako Tunna Milanoff vuonna 2026 Suomeen? Mä luotan vuonna 2026 Suomeen ja varsinkin tällä hetkellä enemmän kuin siis todella pitkää aikaa. No tänään ilman muuta sen takia, että Suomi voitti maailmanmestaruuden eilen jääkiekossa ja se saa mut voimaan hyvin ja mä tunnen, että koko Suomi sai siitä sellaisen potkun
berseelle, että tila leveni todella paljon. Tässä maassa on tosi paljon potentiaalia, mahdollisuuksia, jos me vaan uskotaan siihen, että se sisu ei ole sitä Suo-Kuokka ja Jussi maailmaa, eli yksin tekemistä. Meillä on aikamoinen yksin pärjäämisen eetos täällä Suomessa. Ja meidän ei enää tarvitse pärjätä yksin. Jos me osataan pyytää toisiltamme apua, niin me pystytään ihan mihin tahansa. Ja Suomi on upea teknologiamaa, ja jos ajatellaan nyt tällä hetkellä tätä upeaa AI-kehitystä, mun mielestä siinä on valtavat mahdollisuudet. Ja mun mielestä seuraava juttu olisi niin kuin ristiin pölyttää esimerkiksi bisnestä ja luovaa alaa. Sitten tähän loppuun täydennä tämä lause. Suomi kukoistaa kun. Suomi kukoistaa, kun me uskalletaan hengittää. Loistavaa. Tänään meillä oli vieraana Tunna Milanov ja kaikille teille, jotka olette jo lukeneet Radikaalit ratkaisut-kirjan, lukekaa Liekki. Liekki on kirja, jota myös Suomi tarvitsee, ei ainoastaan siksi, että se lohduttaa, vaan siksi, että se on totta. Kiitos paljon Tunna Milanov. Kiitos. Kiitos. Tämä on Radikaalit ratkaisut.